ist. Das ist jetzt erst das allgemeine Gewicht gewesen. Ja, ja, das ist wurscht gewesen. Das war wahrscheinlich. Wieder mal ein bisschen anders. Das ist mir schon zu viel. Mahtava Kroosglockner on Itävallan korkein vuori. Paikallisen tarun mukaan syvälle sen sisuksiin on kätketty pikimusta vuorikristalli, joka hallitsee vuoren valtaisia voimia. Juuri nyt vuoren huipulla vallitsee syvä hiljaisuus. Se voi kuitenkin rikkoutua hetkenä minä hyvänsä, kun valtava lumi- tai kivivyöry lähtee syöksymään alas rinnettä. Kroosglockner tarjoaa suuren haasteen vuorikiipeilijöille, jotka ovat yrittäneet valloittaa sen huippua jo 2 vuosisadan ajan. Osa on palannut voitokkaana, mutta monelle uhkayritys on koitunut kohtalokkaaksi. Yhtä kaikki, Kroosglocknerin majesteettisesta huipusta on tullut osa Itävallan kansallismaisemaa. Kroosglockneriin liittyy lukuisia taruja ja uskomuksia. Vuoren rinteet kätkevät salaisuuksia ja lukemattomia polkuja, jotka kaikki johtavat samaan paikkaan, Kroosglocknerin eli Mustan vuoren huipulle. Moni luulee tuntevansa Kroosglocknerin, mutta vuodenaikojen kulku paljastaa vuoresta uusia piirteitä. Loppusyksyllä sumu nousee varhain aamulla ja hälvenee vasta kun aurinko on jo korkealla. 6 pitkää kuukautta kestävä talvi on jo tuloillaan. Lumentulon jälkeen kotka joutuu hankkimaan ravintonsa etsimällä raatoja, mutta nyt sille riittää vielä saaliseläimiä. Alppimurmeli vie pian maan alle talvehtimaan. Se viettää talven horroksessa, jonka aikana sen ruumiin lämpö laskee noin 5 celsiusasteeseen. Lisäksi murmelin hengitystiheys harvenee ja sen sydän lyö vain muutaman kerran minuutissa. Morsiushuntu vesiputous sijaitsee Kroosglocknerin rinteellä lähellä Kalsen kylää. Talven lähestyessä pakkanen jähmettää sen upeaksi luonnonveistokseksi. Glocknerin massiivi sijaitsee Alppien pääharjanteen eteläpuolella. Sen korkein huippu on luonnollisesti Kroosglockner, joka kohoaa 3798 metrin korkeuteen. Vuoren sisus koostuu pääasiassa kovasta, vihertävästä kloriitista, jota ympäröi liuskekivikerros.
Glocknerin vuoristo on osa 1800 neliökilometrin laajuista Hohetauernin kansallispuistoa, joka ulottuu niin Salzburgin, Kärntenin kuin Tirolinkin osavaltion alueelle. Hohetauern on Euroopan suurin suojeltu alue. Sen maisemaa hallitsevat yli 300 vuorenhuippua sekä jäätiköt, joiden yhteispinta-ala on yli 184 kilometriä. Kotka on palannut pesälleen. Aurinko paistaa vielä korkealta, mutta talvea enteilevät kylmät tuulenpuuskat puhaltavat jo lunta ilmaan. Valo ja varjo leikittelevät Glocknerin jyrkillä rinteillä ja paljastavat maiseman karun kauden. Vuorella vallitsee odottava hiljaisuus. Se kuitenkin rikkoutuu silmänräpäyksessä, kun valtava lumivyöry lähtee liikkeelle ilman näkyvää syytä. Nämä rakennukset sijaitsevat Abriakin suojaisella tasankoalueella, joka levittäytyy korkealla Möljoen yläpuolella lähellä Heiligenblutin kylää. Itävallan Alppien laajimmat lehtikuusimetsät kasvavat Grossglocknerin alarinteillä. Vanhat lehtikot ovat erittäin pihkaisia, mikä tekee niiden puuaineksesta hyvin kestävää ja siten erinomaista materiaalia pärekattoihin ja laivojen lankkuihin. Suuret koneet eivät pysty liikkumaan näissä metsissä, joten puut täytyy korjata käsin. Ensiluokkaiset tukkipuut raahataan lähimmän tien varteen. Sieltä ne siirretään edelleen paikallisiin sahalaitoksiin, joissa niistä valmistetaan sopivaa materiaalia, aitoja, latoja ja kattoja varten. Kesäisin Grossglocknerin alppitie on vuoristokylien ainoa yhteys ulkomaailmaan. Talvella sekin hautautuu lumikinosten alle. Kahden ja puolen kilometrin korkeudessa 15 tonnin painoiset rotaatiolumiaurat taistelevat kinoksia vastaan. Rotaatiolumiauran on ideoinut Franz Wallach, joka toimi myös Grossglocknerin alppitien arkkitehtinä. Lumiaurat heittävät lumen lähes 40 metrin päähän tiestä.